Uni on yksi perustarpeistamme. Tarvitsemme laadukasta unta, jotta kehomme pystyy palautumaan päivittäisistä rasituksista. Lyhytaikainen univaje ei välttämättä vielä näy toiminnassamme. Pitkään jatkuessaan univaje saattaa aiheuttaa muun muassa ärtymystä, ajattelun hidastumista sekä väsymyksen tunnetta. Useimmilla meistä on joskus ollut ongelmia nukahtamisen kanssa. Jos uni ei tule, meidän ei pitäisi pyöriä sängyssä pitkään. Tällöin olisi hyvä nousta pois sängystä, tehdä hetki rauhassa jotain muuta, lukea lehti, juoda lämmin juotava. Tämän jälkeen on hyvä yrittää uudestaan.